TV-remonttia. Tässä oli se omituinen välys tässä, mikä oli totta. Se oli liian kiinni tässä tuo jarrukilpi. Tähän puuttuu palasia tuosta. Ja tää on niinku sorvilla olisi ajettu tieltä. Tuohon melkein tuota katkia tuosta tämä. Sitä ei puolet lähtenä varmaan kuluna poikki. Minkä tuo on voinut hallata, kun tuollakaan ei näy mitään. Tältä puolelta puuttuu palanen tuosta keskiöstä. Se ei ole muuta kuin ruveta uutta keskiötä ehtimään. Laakerit on ehjät, mutta ei vielä tämmöistä helvetin polannetta pidä olla. Joo, pitääpä kysellä. Ja ketjuthan nuo tuntuu kans olevan ihan loppu, että saa pian tee kaksin kerran.